toimikohta. Toimii. Nähtävästi. Wow. Olet. Toi päälle. Toi päälle. Ja toi päälle. Noniin. Ah, kaikkia nappeja mä en nyt näe, mutta noin ilman mitään. Aloitetaan tuolla. Katsotaan, pysyykö tää päällä. Mä en yhtään tiedä. Kuinka hyvin tää pysyy päällä nyt, mutta kun en ole vaikuttaa mun nettiyhteydestä, mutta ehkä se pysyy, ehkä ei. Katsoja on huijat yksi. Puja. Siellä yritettiin ampua niin epäsuojasti, koska pelataan aletin löyä. Eli tykistöä. Okei, mistä pitäisi ammuta tuon? Hello. Nyt tulee yli sieltä vielä. Osui vähän, mutta no jee. Mutta noin. Meillä on ongelma. Noi tulee tuolta kohta läpittä. Ja mä en sille voi oikeastaan yhtään mitään. Kun pelottaa takimaisia puskaa ja toivon parasta. Vielä 20 sekuntia, niin saas. Valtas tuo viimeisen kuulan tuohon. F8. 16 sekuntia jäljellä. 9. 7, 6, 5, 4, 3. Se uudelma tulisi tuolta. No niin, no niin. Hyvä, hyvä.
mitäs mä tolle teen? Tätä mä en saakka niin pahasti tuhottua. No voitto tossa näyttää tulevan. Kyllä 17. pieni pyöri. 10. Se onkin viimeinen. Eka voitti. Mulle tuli kysymys. Onko punaiset vihollisia? Joo, punaiset on vihollisia. Eli punaiset on niinku pahoja tankkeja ja vihreät on niinku hyviä tankkeja. Tuolla oikeassa alakulmassa on sitten aina kajatta, missä mennään. Jee, voitto. Jee. Joo, boksit. Menkäs pois siitä, joutuboksit. Ja sitten... Kato, aika paljon kello oltiin artilöillä. Näin. Ja sitten... Ja päivän bonustakin. Hyvä. Pelataan sitten ihan jollain tankilla. Joo, niin... Että se minimäppi, eli koettaa on oikeastaan yksi tärkeimpiä asioita, niin kun sitä katsoa, että missä mennään. Ja joo, pelaan kyllä yssillä aika paljon, koska, no, panssarivaunuja, niin niillä on eniten niitä. Nyt tuli iso kajatta, voi olla, että tämä pätkäsee tämä yhteys, koska tämä vaatii nettiyhteydet enemmän kuin normaali ottelu. Tämä on 30 vastaan 30. Eli tää saattaa nyt pätkästä mut kaataa. Eli joo, mä pelaan T100LT, eli tää on light tankki, kuten näkyy, tää on aika pieni. Pieni ja nopea, mutta se on minkäänmoista armoja käytännössä. Eli jos joku osuu, niin mua sattuu. Joo, Hämeenlinna on tuolla. Me olemme siis Nebelburgissa. Ja niin, tulee tässä kaasu päälle. Menee paljon kovempaa kuin vapaalla. Ja ottaa se iskillä, ota tuonne kukkulalle ja katsotaan miten käy. Todennäköisesti käy tosi huonosti, mutta minkäs teet. Tää on hyvä voitto heti alkuun. Pienellä lagilla, kun mulla on siihen päällä, niin tää kääntyy ihan oudosti tää tankki. Ei näy vielä ketään. No niin, mä katson tavallaan vähän väärässä suunnasta. Hei! En osunut. Ui! Ajatellut. Se millä mä ammuin äsken, niin mua ammuttiin sellaisella. Pystyskö pitämään tää kukkula? Se olisi aika jees kyllä. Käsi on käännös. Oi, oi. Seinä. Linna ei hajonnut, nyt se on tyhjä. Antavat ajattelijoille apua tänne ihan just. Maisemareittiä.
80% meille hipaa, että 79, niillä 92 seikkaa, hyvä juttu. Oi, ai, ai, se näki mut. Saakeli. Tonnin pusu. Aivan on penetrator. Tää on tää tossa laitteen huono puoli, kun niillä... Edes osunut. Ei tainnut mennä läpi tuota. Tossa kun laitella tipahtaa tää aivan järkyttävästi tää tota... Penetration etäisyydeltä. Tulee jostain aikaisesta jostain muusta. Tonnen pusu, mikä tuli, niin se ei olekaan hyvä juttu. Kolmekymmenen. Tästä tulee tosi oman näköinen häviä. Vaikka me saatiin hilli. Hyppä mossi päälle, sen päälle. Tonne ei pysty ampumaan tästä. Jappansai. Ai, tää kyllä. Broketto. Broketto. Mä saatan saa se ehkä yläkuulella asua. Se vaatii sitä, että se tulisi näkyville. Pitäisikö se hakea? Se vaatii, jos mä en onnistu siinä, niin mä oon takuun varmasti kuollut. No tuolla se on. Ai, joku itti ampuma. Ui. Tulee lähelle. Killet ja kumppanit. Ajattelin, että konkuri oli. Saadaan tuonne yksi tappo tästä. Missä toinen älte? Käänny. Ai, no joo. Mut se meni tilanteeseen nähden niin ihan ok. Eli tota, toi tilanne oli vähän heikko kyllä. Saatiin niin paljon pataa tossa. 0% 41, mä olin yksi viimeistä hengissä tossa kohtelussa. No niin. Chatti mun pitäis nähdä tässä, mut kun mä en oo yhtään varma nääks mä. Ei havaintoakaan. Mä olin ton ottanut paras meidän puolelta. Uhuhu!
se ei sitten mennyt ollenkaan, kyllä niin kuin piti. Joo, kyllä. Vau. Wow. Mahtavaa. Mä en tiedä, kato. En näe joo. Jostain syystä mä en näe sitten chattia tässä näin. No, minkäs teet? Eli muuten tuonne välillä. Niin, nyt näkyy joo, kun mä painoin täältä niin kuin tällaista. Mut se pitäisi näkyä niin kuin tässä. Joo, eli piipa. Pitkästä aikaa. Ja sitten tässä kävi äsken jotain muitakin, mutta en tiedä ketä olivat. Niin. No tämän tankin tietysti kaikki haluaa nähdä, niin pelataan nyt yksillä. Ja tulipa huono mappi siihen. Jos pitää ottaa laitetankki. Liian avoinainen. Mitäs tää kuvan laatu muuten? Piipas on tää kattomassa. Onks tää niinku jees? Mulla on 30 fps, niin vaan laitet tohon noin. Mitäs se sujuu nää pelit? No, se on vaan hyvä. Siis ne sujuu niinku, kuten olettaa saattaa siihen näin, että mä en ole pelannut juurikaan. Ja sitten siihen nähden, että toi meta on muuttunut cooldown metaksi, mikä ei mun juttu ollenkaan. Tuplaputki. Aistimagneetti. Järkyttävän kokoinen laiva. Automaattikaasu päälle. Karhu. Syömäs Suomen lippua. Miten niin Venäjä ja Suomi. Arvoanna. Tuplalaukaus. No ei riittää. Ihan kohti hill climbia. Kyltsä tää tinta 20 oikeasti kerralla, jos toi. Tässä on siis sellainen, että toi, jos sä vain klikkaat niinku naps, niin silloin se ampuu toisen putken. Ja sitten jos sä pidät putkessa, niin se on 3 sekunnin tällainen countdown ja sitten se läväyttää kummatkin. Eli se on sellainen melkein 800 pojaa, jos kummatkin läpäisee. Se tekee höpöä. Ja sitten tietysti mä oon vetässyt laittia, niin ton 1000 pojaa. Tuihan mun on ampuu. Mä yritän päästä eteenpäin. Ja sitten se vaihtaa putkea aina, kun se ampuu. Eli tavallaan tästä näin, jos mä ammun nyt vasemmalla, niin sit siitä tähtäystä pikkasen oikealle, koska se hypättää sieltä toiseen putkeen. Kohti kirkkoa. Tai tuulimyllyä siis. Aika lähellä. Hello. Mut laittiin, mä vetäsin tuohon 13.90, mä vetäsin tuplalaakin takapuoleen ajan. se oli muuten se peli meni kyllä ihan päin plinkkalaan. No itse asiassa varmaan lataan sen YouTubeen, niin jossain vaiheessa. Niin. Eikö ketään ole? Ei kuule haittaa, sit mä pidän sen. Mä otan sitten hillin. I've taken the hill, but I don't know what I'm doing with the hill. Se vetäs muu tuplalaukauksen.
sekin tota saits kerran. Tässä se odottaa, että sillä on toi tupla putkessa ja tulee vielä väittää. En viiti, koska tota toi, se tulee niin paljon takaisin väite. Tässä se vaikuttaa myös lataamisaikaan. Ai vitsi, se ampui ekana. Mut joo, tollanen vehikle, mutta saatiin hilli, mutta jos pitää päältä paljon rauhallisemmin. Kesti vaan niin kauan päästä tonne, et sun alkoi paljon helma. Mä haluaisin chatin kyllä tähän. Tee. Joo, siis tota toi, ja sitten kun se on kummatkin niin kun lähtee sillä LNG:llä, millä lähtee, niin se on kanssa sellainen pieni ongelma. Eli tota, tuossa olen vetänyt kylkeen niin IS-3 tuolla tuplalaukaukseen ja kummatkin dingas. Se oli ihanaa kanssa. Se kuulosti hyvältä, mutta se ei niin kun tehnyt mitään. Joo, tuolla muuten on ennehtynyt näyttänyt, joo, Christmas Decorationit on tässä pelissä ja niissä saa sitten, että kun niitä on taipeeksi, niin saa lisää kredittejä, eli lisää rahaa per peli. Sään rivee, milloin tankilla mä oon? Ah, joo. Tää on sysisuikea tankki tää. Mä en oikein tiedä, mitä tää pitäisi tehdä. Aluksi mä pelasin tällä niinku Huldownissa, mutta täysin, että tässä on tää toi 90 milliä toi tykkitoimi. Elikkä sille ei tehnyt mitään. Lataa jäykyttävän hitaasti, hyvä kandepressa. Ruotsalainen tämä masentuu hyvin. Joo, me tiedetään. Hyvä, klikkasi tonne. Mitäs ihmettä meidän TD-t muutenkin? No, otetaan alkuspotit. Tuttua laittank hommaa. Hello! Sitten mentiin ylittä. Toi on toi se, mikä ikinä se onkaan. Alas, please osu. Hyvä. Joo, jos olet noin tuolla, niin en ole tulos kyllä katsomaan valmiiks tähdän. Joo, pidä tunkkis. Jo aikaisemmin. Nyt mä olen jonkun verran valoissa, niin mä en vitti mennä tuosta. Aha, pieni lakipiikki. Ehkä se E7-kaviton ei enää kyttää. Ei. Mikä tuolla? Taivu, tykki, taivu. No älä taivu. Ei taipunut. Vaikka tää on masentunut, niin tää on masentunut tarpeeksi. Tässä on tuonne laitettu tuonne hyläytettyä yhden kappaleen. Olette sitten.
tästä kulkisi tämmöinen 40 lähipailla. Joku muu saisi kulkista, niin mä voin vasta tulla antamaan kuulla. Aito toi olisi kiva käydä luulta se kylkeen, mutta en taida viittiä. Mitkäs mulla on? Paljon aina ei mun kannata enää tuota. Hei! Ai tideli. Mielmiä on mun TD. Kato, siellä näkyy. Tossakaan ei oo ajamoja. Yksikot 345. Siellä on SU, sama idea kuin mulla. Jos tajutaan peffaa, niin annetaan. Otetaan peffaa. Ja annetaan. Pääskö hyppää päälle? No, mutta siinä on ihan kiva hyppy. Kolme tankkia niin vielä on. Miksi mä menen ensimmäisenä, kun mulla ei hipaleita? Koska mä oon tottunut siihen. On tuolla. Tuo seuraava. Hypätään päälle. Please! Ai ei pysykö. Ei se olisi hypännyt kyllä niin pitkälle, mutta oli pakko kokeilla. Joo, eli. Ruotsalainen pätsätti. Joo, rumat on väi. Ruma on väi, niin on. Ihan tarkoituksella on rumat väit, koska se on ruotsalainen. Siinä se saa puhua. Saisinko mä tän tälle fiksusti? Victory! Jibi. Saisinko mä tän tälle fiksusti, niin mä saisin tuon chatin näkymään niinku tota. Noni, takaisin karakia. Joo, näit mä en siis. Miksi ei tässä voi päästä vaan suoraan ohjelta? Jossain, kun Sherman 3 opii. Blueprintti siihen. Noni, nyt näkyy toi. Pelialueet tietysti on paljon pienempi, mutta se ei haittaa mitään. En mä sitä niin paljon tarvitse. Joo, täällä on siis niin kun mulla on joulukuusi. Sen saa laittaa kaikkia taisin juttuja kiinni, jos haluu. Wow. Ja sitten tässä on joku tällainen. Sitten Whoopi. Siis toi näyttää niinku, toi on siis mun tollanen oma toi. Content Creatorin ruutu, niin mä en tiedä mikä tää toimintasyötees on. Mut mä haluaisin niinkun, mulla pitäisi olla joku toinen video, tai siis tollanen nautusohjelma, niin siinä varmaan olisi enemmän niinku fiksumpia näitä juttuja. Eli mä olisin esimerkiksi tähän yläpuolelle ja sitten chatin suoraan tähän päälle tai alle tai jotenkin silleen, mutta mulla on vaan tää ihan tää GeForcen oma, mikä ei ole mikään manan paras. Niin tähän oma. Mut joo, tällainen joulujuttu tässä on. Ja niissä on sitten, kun niitä on tarpeeksi, niin saat tässä festival atmosfeere, niin saat sitten bonuksia kaiken maailman juttuihin. Uppii. Ja sitten mulla on jotain bokseja, mitä voi availla sitten, aina kun saa jostain näistä peleistä. Näistä tulee nyt lisää nyt koristeita, mitä voi laittaa. Ja tällainen pikku jokkalo kissa, joulubonus.
sitten mun piti katsoa se, että millä tankilla mä olin menossa tektiin. Saksa. Siis mä oon menossa Maussiin, uskokaa tai älkää. Mut kun mä en ikinä muista, mikä se linja on. VK30-01B. VK30-01B. Tossa. Ja tääkin on tällainen Lego-tankki. Olen väittänyt sen kyllä. Joo, siis sit saa sen, että sä saat joka ottelu sen jälkeen enemmän experiencea. Ei experiencea kuin kedittejä. Mä kun kokeilin tuossa, mä yhdin tunnin kedittipuustin päälle ja pelasin pelkästään premitankkeja, niin mulle tuli sellainen 1 500 000, kun tietää, että mä en ole mikään elokoinen pelaaja. Ilman sitä kuusta. Kuusen kanssa olisi tullut siihen plus 32%. Eli käytetään 1,32. Tulee kiva bonus. Kun mulla on sellainen ikuisuusongelma, että mulla puuttuu niitä kredittäjä aivan järkyttävästi. Tää on tällainen Lego-tankki. Joo, ja toista kanavaa pitkin tuli, että luulen, että olisin voittanut tämän sodan. Niin vissiin. Tää sota ei lopu ihan heti. Mä en halua tietää, kuinka paljon mä pelaan tätä peliä. Ihan liikaa. Saksalainen Lego-tankki. Mä laitan taas pullus kiinni siksi aikaa, kun mä otan tämän ottelun neli. Wow, mikä hyppy. Lego-tankilla sotaan. Tää itse asiassa kulkee kyllä. Sieltä mä en kyllä halua kuulla minkään muista. Sideskeippaa siellä paljon autosta vastaan. STV 74 saisi nähdä. Ei näy mitään. Kohta palaakin. Onwards to fight. Uiii, kohta kuuluu pommi. Tässä, uijoijoi. Aivan nottinen tieto. Sekin sideskeittaa. Joku muu saa vetä sitä siihen sulle aakin, kiitos. No. Tanks ajati. Kiitos ajatille, se oli hyvin vetty sieltä. Hello. Thank you.
Ei osunut tuolta. Hummel. Ei tätä. Tää on mulla. Boom. No joo. Mitä? Joku näkyvissä. Kaps. Ai, meni läpi. Leeko tankilla voittoon. Muutamat pisteet. Victory. Holiday Boxes. Ruppiin. Katsotte 52. Kovia. Joo. Mikä sitten seuraavaksi? Kosket 1 minuuttia aikaa. Hankalus päättää. Ota ajatella. No ei siinä ole gluteenia päällä, niin ehkä sitä ei kannata. Täällä on ollut huono miestä. Ei, millä se oli huono miestä? Tuolla, mutta mä tarvitsen mieluummin sen sitten voiton taas täällä. Ai! Ah, täällä on väärä miestä. Oi vitsu. Siirtsin pimpulla. No, joo mitä. Joo, täällä pitäisi tehdä tuo miestä vaihdos, kun silleen kunnolla mulla oli tälle kun on laitettu, niin siis tota, yksi naismiesten jäsen, niin joo, liikenneruuhka. Tota pelkäsikin, noin tulee tuolta.
Niin nyt on kiire, ennen kuin mä pääsen tuolta ylös. Sieltähän on tulossakin. Sen tuen nyt tulee tonne huldowniin, niin minkäs teet siinä vaiheessa? Muuta kuin huudet hoosiannaa. Hoitaa tää tänne, en halua siltä osumaan. Ajatipaatti, annin vielä toinenkin. Saat mennä, jos haluat. Jos haluatkaan. Oo. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Mennään avaloissa. Tuolla on toi vitun, anteeksi, tuolla on toi kämpipaikka. Mä vihaan näitä kämpeviä paskiaisia. Lähtikö se löy? Lähti, hyvä. Pidetään asemat ja ammutaan niitä aina kun ne näkyy. Ei ole todellista, osun välillä keskelle. Ei tuoka.
nemico distrutto. Noniin. Voito tälle tankille, hyvä juttu, mut vaan viestä. Voi sanoa, että pelästyykin. Mä en todellakaan ole, että mä valoisin, mutta mä en muista, että mulla on tää väärä miehistö tässä, jossa ei ole tota Six Sensea ollenkaan, niin se olikin valoissa koko ajan. Voi Jeesus, nyt pelästyttiin. Buhuu. Ouch. Joo, pitää pelata toinen tuolla, että se miehistö muistii niin kuin se pitää olla. Ikävä kyllä. Joo, Lotti saa nyt vaihtua tuota. Ei kun hetkinen. Niin. Sintu pojaks. Noni. Nyt pystytään se mullistiin tällä pelillä. Ysitelin otteluja tällä hetkellä. Jibiin. Penetiessämme.
I'm gonna need it. Ah, tuolla oli se alhaalla, mikä käski mun itkeä. Ei, en mä tota painanut. Mieletön veto tälle pankille.
olisi mahtunut, että olen ottanut tänään palkinnon. Open the box. Jee. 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 Lopi. Tudi. Sitten toi jonkunmoinen, aha, täällä on jotain kivoja. On. Ei totta, se häitä enää tuolla. Sitten toi vähintään pikku tauko, eli mä laitan tosta jotain tohon kameralinssiin, ettei kun mä vaan keksin mitä. Siksi aika kun on tauolla, eli mitään imaseen ja hakee lisää kahvia. Tääkään oikein vittu. Joo. Be right back. Tadaan. Kaikki huijat 2 kattoja. Nyt loppu noin ajat tuolta, niin mitäs tää sessio meni? Tolleen meni hyvin. Muuten meni ihan jees. Mikäs seuraavaksi? Vai vielä katsot jaksais?
Tämä nyt tällä. Saada vähän kredittejä. Niin kuin näkyy, kredit mulla ihan loppu. Kylmä kahvi. Stöppäs. Missä mennessä? Yhtä aikaa lyö aamu, vaikka mennään jo eteenpäin. Joo, hyvä LT 432. Meilläkin on niin paljon, mutta se on ollut tänään myynnissä, niin se ei mikään ihme. Ihme, että niitä on. Ai, mä olen yksin täällä. Nyt kesket läpi. Yritetään estää sitä. Ohi. Olisiko mitään huldaa mitään? En. Ai saakeli! Nyt vaan pääsee toiset voit läpi, että ihan sukkana. Ai. Sai pantaa mut sieltä. No se ei ollut yllätys. Saatiin nyt 1500 damakia aikaa. Ei 1100. No joo. Syötti alkoholia hyvin vähän sen tosta damakea, mutta... Meidän älteet on vielä hengessä. Ne on vähän väärässä paikassa. En jaksa käydä katsoa, mitä tuossa oot tullut käynyt.
Joo. Garage. Tuolle pitäisi olla miesten koulutusta lisää, että saataisiin toi toimimaan. Sen takia se on tuossa. Vaihtaisi tämän nyt piksusti. Eli tuossa on toi. Tämän pitäisi vaihtaa Snowmaiden tänne. Vaihtaa. Vaihtaa, hyvä. Tuolla taipeuskuva miestä. Ai, nyt on mun miesten puolustus päällä. Eilen peli uudestaan. Se putke. Vaikka mä oon kytänyt mitä mä oon, kolme ajatellen. Nyt pitäis olla ajatesuojassa. Aina mä mietin. Enpä oo. Nyt en oo huomioon jäljessä aikaisemmin. Scorpion Nietzsche. Vatsotti. Autolaade. Vasta ei kovin mielellään tapella. Toilainen myös.
Miten voi olla? En voinut tehdä enempää. Mitä katsoo Uresi tuohon tekee? Mä haluan tietää tämän. Mä en tehnyt mitään tää Uresi. Ei kyllä toi toinen, kun toi seiska. Tää. Mielenkiintoinen ottelu. Hyövää kämpi meiltä. Ei voinut mennä eteenpäin, koska nyt se tulit näkyviin. Etkä sä nyt kuitenkin voi luoja. Älä mene siitä yli, älä. Hyvällä kämpillä voitto. Todennäköisesti. Kolme ajat jää enää vihollisella. No voitto tällä tankilla, se on hyvä juttu. Mutta toi, mä en kyllä tykkää yhtään, ne voitti tällaisella kämppäämisellä. Vaikka tietysti oli puolustus, mutta joka tapauksessa mä sen mielemmin haluan, saa sen kunnon ottelun tosta. Saatiin me vissiin kumminkin jotain aikaiseksi. Tuo tuli. Laitan tuo päälle, koska mä en tiedä, kuinka monta pelaa. Vastus tuli kedittää. No joo, ihan jees. Ihan jees. Mitäs toi sanoo? Ei mitään.
Mainz. Mä en ikinä taida ehtiä tonne ylös. Voisin mä kokeilla, mulla on bensa-asetus mukana. Todellinen agility. Agility-possu. Agility-possu. Nyt laita kakkosvaihe silmään. Go, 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 go. Kyllä se mulle käy. Se on tollanen, niin ottais kivi pois tieltä ja ammutaan tuonne. No, siellä. Puu kaatu.
ja sitten vielä Progetto. Onko tuossa toinen täältä? Tuohon mulla ei ammumatta linjaa ollenkaan. Ei. Ui. No ei tullut juurikaan damakea kyllä tehty. Minkäs teet? Kuussata, joo, no se ei kyllä tossa jotain paljon. Näköjäs bonukselle. No jäimme jotenkin. Sentäs. Joo, ajetaan niin välillä. Kyllä, toi. Mä just otin miehistön pois sieltä aletinlöystä, niin toi toiselle pitäisi saada niin kun taas on itseasiassa toinen aletinlöy, niin kaksi mulla on kindis. Ei kolme. Missä se veneväni on? Mä otin just sieltä miehistön pois, niin siinä on tätkään niin huono miehistö, että lukuu. Tossa. Niin nyt täällä on ihan uusi miehistö. Mä otin kolme miehistön jäsentä pois sieltä. Eli niillä pitäisi olla vaan sitä lisää. Toi on niin kuin läpiklindattu kyllä. Aitellakin tulee sellainen tällainen pelattua, että vähän sen tiedäisi, mitä niitä vastaan, niin pelataan. Ja ei se ole lähelläkään yhtä tylsä kuin TD. TD on se kaikista tylsin. Tylsin ja sitten myös niin nämä puskissa oli, niin ne on niin kaikista ajattelempia. Miksi tämä miestä on näin huono? No se vaan on. Katsotaan yksi Doom Turtlella. Vaikka mä TD:stä en tykkääkään, mutta tää on siitä kiva, että täällä voi hyökätä. Älä ole assa. Ei. En mä ikinä ehdi mihinkään tällä. Ai. Nonni. Kymmenes metrissä mä en edes nähdä tätä taistelua. Voi luoja.
Nyt tuossa takapäätä, no ei saisi hävitä tuona mennä, niin pääsee pyöittämään tämän kyllä aika hyvin. Helposti. Olikin hieno ottelu. God Eye, joo. Mut ei tos oikeastaan ollut noja oistus vaikka kuin mitä tehtävissä, mutta toi oli niin hidas tonne päästä, että vielä assautti. Joo, toi oli kyllä niin huono ottelu, että se itti. Se itti kyllä tosta. Kiitos.